Mulla heitettiin pallo vasta kysymykseen, kuinka voidaan maksaa kaakaokintaat kädessä. Nämä uudet mobiilimaksamisen ratkaisuthan mahdollistaa juuri tämän, eli periaatteessa voidaan hoitaa se koko maksaminen ilman, että on laitettu hanskoja edes kädestä. Ja hommahan toimii sillä lailla, että esimerkiksi tämä lähimaksaminen tässä Nordea Walletissa toimii sillä lailla, että laitetaan tästä näytönvalo päälle ja se oikeastaan riittää. Se viedään tähän maksupäätteen päälle ja se maksu on siinä. Näin. Mutta sen lisäksi, että näillä voi maksaa, niin näähän tuo paljon muutakin. Eli lisäksi pystytään esimerkiksi maksuhistoriaa selailemaan, saadaan statistiikkaa omista ostoksista ja paljon muuta. Näin helppoa se on. Mut hei, pidä huoli, että sunkin asiakkaat pystyy maksamaan mobiilisti.